Hei vaan, 2017. Minun nimi on Arto-Matti Lauri. Minä olen työskennellyt ydinvoimateollisuudessa energia-alalla koko ikäni. Minulla on oma vesivoimalaitos, itse tehty, itse suunniteltu. Myös TVO Asia-Atomin palveluksessa minä työskentelin sisäpiirissä 30 vuotta. Minä olen esiintynyt lukuisissa julkaisuissa, Yleisradio vastaavissa. Olkiluodosta ikuisuuteen on ensimmäinen debyytti. Atomin paluu elokuvassa minä olin päänäyttelijä myös. Se myytiin 11 maahan. Se on tällä hetkellä Suomen palkitun elokuva. Minä olen ydinvoimateollisuuden raskaan luokan ammattilainen. Minulla on jatkuvasti painostusta tuolta Suomen ydinvoimateollisuusosastojen suunnalta. Minä olen useita vuosia pyörittänyt YouTube-kanavissa näitä ydinenergian ja energiateollisuuden ammattitason salaisuuksia, tuonut niitä julkisuuteen. Tällä hetkellä minun materiaali esiintyy Arto Lauri YouTube-kanavilla. Nyt minä jouduin tekemään uuden kanavan. Kannattaa käydä katsomassa sieltä. Erityisesti jatkossa tässä uudessa kanavassa. Näitä Arto Lauri uusia materiaaleja. Nyt ollaan siis siirtymässä kanavalta toiselle. Seuratkaa ja tilatkaa perässä. Jos te haluatte katsoa näitä Arto Lauri materiaaleja, hyvää kamaa ja materiaali tulossa. Nähdään siellä uusilla kanavilla ja hei!